tämä on kuitenkin iso asiantuntijaorganisaatio, niin on tehnyt vaikutuksen se, että kuinka paljon täällä on eri alan niin kuin, osaajia ja asiantuntijoita. Luken harkkapaikkana avoin, avulias, pääsee kehittämään itseään hyvin sekä myöskin ystävällinen ja tulee hyvä fiilis olla täällä. No, Lukessa on päässyt ottamaan tosi paljon vastuuta tässä harjoittelussa, että pääsee ihan oikeasti tekemään niitä tutkijan hommia. Luonnonvarakeskuksessa pääsee mukaan tämmöiseen aika merkittäväänkin ajankohtaiseen tutkimukseen, mikä liittyy tämmöiseen ympäristöön. Lukessa on otettu tosi hyvin niin kuin vastaan niin kuin harjoittelijat, että on pidetty hyvää huolta meistä ja on niin kuin hyvät fasiliteetit justiinsa. Luke tarjoaa mun mielestä mahdollisuuksia, jotka on aika piilossa, mutta erittäin mielenkiintoisia. Luke on hyvä paikka sen takia, koska täällä on monipuolisesti erilaisia hommia. Tällä matematiikan ja systeemitieteiden opiskelijalle on tarjonnut ehkä yllättävänkin paljon mahdollisuuksia. Eli aika paljon toki tehdään kaikkea tilastojuttuja täällä Lukessa. Mutta sitten esimerkiksi tämä oma homma liittyy tämmöisiin lennokkikuvauksiin, niin niiden käsittelyssä pääsee kyllä hyödyntämään niin kuin ohjelmointitaitoja ja kyllä kaikkea muutakin, mitä tässä opinnoissa on oppinut, niin aika hyvin.